Moi. Seppo. Terve, terve. Kuka sanoo? Tää vähän tuolla repsotti. Mä ajattelin ottaa tän parempaan talteen. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle oman julisteen. Ja sinähän et ripustele, etkä liimaile mun kaupassa yhtään mitään. No. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueeni vaaliohjelma. Mulla pitäisi olla vielä jokunen... Mä en ota raiskaajalta Anneli mansikkaa. Anteeksi. Arvoa! Missä? Tässä. No tässä siitä lukee. No tämmöisissä lehdissä nyt lukee kaikenlaista paskaa. Sunhan se pitäisi tietää. Mulla ei ole mitään tekemistä tän kanssa. Kuulinko mä oikein? Väität sä mun nakalistoa valehtelijaksi? Sun naisys. Ei, vaan nakalistoa. Mahtaako sulle nimi Tanja Jääskeläinen olla tuttu? Kyllähän mä Tanjuskan muistan. Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi on Ismo Asperse. Koitas nyt käydä päälle, Kristo. Nyt sulla on vastassa raavas mies eikä mikään avuton. Appelsiinipuutikku.